Ai niin, mun nimi on siis Emma. Ja mä oon töissä tuo verkkatehtaan kutomossa. Mä sain just, kuulkaa, iso urakan valmiiksi. Tämmöstä hienoa villakangasta. Mä oon, kuulkaa, kutonut monta viikkoa. Eikö sä satu tietämään, että Patruuna on henkilökohtaisesti pyytänyt minua esittelemään tätä tehdasta? Ai, Patruuna pyytänyt oikein henkilökohtaisesti sinua. Sen takia täällä tehtiin töitä vain öisin ja pimennetyin verhoin. Joo. Ja silloin me pelättiin kaikki ihan kauhiasti, että Neuvostoliitto tulee ja pommittaa meidän tehasta. Juu, ei meidän työläisten olot kovin hääppöisiä ole. Mutta jos onnistus pikkusen kouluttautumaan tai löytämään jonkun hyvää miehen tai vaimo itselleen, niin mukavuudet paranis kyllä heti. Te kuvittelette jotenkin siellä Parsimossa olevanne parempia, kun pääsette paremmille urakoille. Eikä tarvitse tehdä töitä siellä kutomasalia kolinas ja paukku. Mie en kuule luule, vaan mie tiedän, että kutomaa nyt oppii kuka tahansa. Mutta parsimaanpa ei. Meillä täällä... Jos ois valtaa, niin kun on mieli, niin otta... Emma! Katos, Harviid. Mistä sitä ollaan tulossa, jos saan nyt luvan kysyä? Kävin Satolinan tyttöä kattossa.